PvP, totta kai. Let's go. Ihmiset sionnu, puhuu vaan politiikasta ja sodasta. Korona, maski, Ukraina, Putin, hallitus ja verot. Ihmiset sionnu, puhuu vaan politiikasta ja sodasta. Korona, maski, Ukraina, Putin, hallitus ja verot. Vuotta 2019 vielä elettiin elämää. Nykyään asiat unohdeta, kuruveta politiikasta itkemään. Mielipide sitä, mielipide tätä, mielipide menee tunteisiin. Lopulta pyyntö jätä jäämään hauskaa, kun monet luulee, että kaikki on läpinäkyvää. Elitille se tekee vaan hyvää. Mä en jaksa kuunnella niitä aiheita. Rupen pian kamppeeni kerää ja pois teidän psykoosista herää. Puhutaan, että miten meillä menee. Syödään yhdessä ja hypätään mereen. Sauna täällä päin jo lämpee, jos politiikka rupet jauhaa. Älä tuu tänne mukaan änkee. Jotkut sanoo, että laulan, jotkut sanoo, että oon MC. En oo muuta kuin vaan Jere PvP. Ihmiset seonnu, puhuu vaan politiikasta ja sodasta. Korona, maski, Ukraina, Putin, hallitus ja verot. Ihmiset seonnu, puhuu vaan politiikasta ja sodasta. Korona, maski, Ukraina, Putin, hallitus ja verot. Osaa freestyla, enkä oppi sitä, vaikka heiluttelisit edessäni pesäpallon mailaa. Se mitä randomit väittää, ei pistä mua alas. Kuuntelen vaan läheisiä, frendei, siskoja, paijaa. Cancel meininki ihan liian herkkää, oo oma itses, älkää rupee omii ajatuksia pelkää. Jos tiedät mitä tehdä ja mihin mennään, niin et saa kusi päältä selkää. Rokote, otitko 3 tai 50? Mä en tarvii yhtään. Ollut terveenä ainoa 2 tartuntaa. Tullut piikittäjiltä ja oli vaan lievää. Pajal astmaa eikä ottanut piikkiin, sai tartunnan ja pystyi sen kestää. Pysykää vahvoina, se on oikein jos vastustat, että vapauttasi halutaan riistää.